No, mulle tuli idea siitä, kun mä halusin kokea uutta ja halusin saada sitä kansainvälisyyttä itselleni. Ja totta kai kiinnosti tosi paljon, että minkälaista on hoitotyö ulkomailla ja miten se eroaa niin kuin Suomen työhön. Mullekin kerrottiin siitä, että on mahdollista lähteä jonnekin ulkomaille tekemään tämmönen opintojakso, niin mä ajattelin siitä asti, että mä haluan jonnekin lähteä tosiaan. Ja mulla oli siinä pari vaihtoehtoa ja Saksa nappasi sitten. Mä olin Saksassa Hildesheimissa. Mä olin kehitysvammatyössä. Se oli semmonen kerrostaloasunto, missä oli kehitysvammaisia. He asuivat siellä ja touhus siellä ja yö kävivät töissä päivät. Ja sitten kun he tulivat kotiin, mä siivosin niiden kanssa, tein ruokaa niiden kanssa, kävin kaupungilla ja semmoista yhdessä ollaan. No totta kai haasteena oli kommunikaatio kehitysvammaisten kanssa, koska eivät he osanneet ollenkaan englantia. Että piti tosi paljon ilmeistä eleistä arvata, että mitä he kysyivät ja mitä he ovat vailla. Ja totta kai sitten kun he kehitysvammaiset kysyivät jotain, niin piti sitten käydä ihan työntekijöiltä kysymässä, että hei, että voisit sä tulla tulkkaamaan mulle, että mitä tää kysyy multa, kun ethän sä tietenkään ymmärtänyt saksaa sitten sen vertaa. Mulla ei ollut kuulunut vaan muutamia tervehdyssanoja ja sitten tämmösiä kiittäminen ehkä just silleen osasin, mutta sitten se tosiaan kehittyi tosi paljon siellä, kun mä olin siitä paikalla. Niin Saksassa se sitten kaikki muut puhuu ympärillä saksaa, niin se tutustuminen tosi hyvin. Vapaa-aika meni silleen, että me kierreltiin tosi paljon ympäri Saksaa, käytiin eri kaupungeissa ja tutustuttiin siihen Saksan kulttuuriin tosi paljon. Ihan älyttömän hyvä kokemus, kannattaa lähteä. Jos jännittää, että ei tule pärjäämään kielen kanssa, niin kannattaa silti lähteä, koska siellä se vaan kehittyy, koska sä joudut puhumaan. Että jos haluaa vaan uusia kokemuksia ja on semmoista reissuhenkisyyttä, niin kannattaa lähteä. On nimittäin niin hyvä kokemus. Vaikka olisikin sellaisia ajatuksia, että kieli saattaa olla, että en mä kumminkaan pärjää, niin menet vaan ja sit sä opit siellä sitä tosi paljon. Mä kyllä ajattelin, että ensi vuonna lähden ihan varmasti uusi ja se on mahdollisuus.